hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa Digimon Worldin pariin. Minä olen Rimpula ja tuossa on Chimpukka. Joo. Niin, terve. Mitä kuuluu? Onko päivää mennyt mitenkään? Oletko kunnossa? Onko huolia? Onko sydänsärkysuru-jutskia? Se on hyvä homma. Se on hyvä homma. Sellaiset asiat, ne vahvistavat ihmistä. Kovasti. Jotain. Nyt riittää saakelinsa turpa. No anteeks. Anteeks. Okei. Joo. En ole ehkä vielä oikein hereillä. Ja täällä on aika kuuma. Mutta... eihän se ole maailmanloppu. Joudaan vielä kuumaa kahvia päälle. Kyllä. Digitamamon hakkaa kaikki aina vaan, koska se on mukava. Vähän jumittaa nyt. Torpalla. Toi itse asiassa aika huono homma tuossa Digitamamonissa, että aina kun se... Oho. Aivan joo. Niin aina kun se puolustautuu, niin se menee tuolle ja sit se nousee hitaasti, joten se ei ehdi melkein hyökätä koskaan, jos se alkaa puolustaa. Niin. Oo, ei, mitä väliä. Ups, sehän posahti. Mutta tosiaan, uusi päivä, uudet kujet. Minä en oikein tiedä, että mitä tässä nyt niin tekisi. Tai siis, mitä mä nyt oikein selitän. Tai kyllähän minä tiedän ehkä, mutta minä en vaan muista. En minä muista, jos aloin kuvaamaan, niin minä ihan sekaisin. Aivan joo, meidän täytyy mennä sinne tehtaalle. Kyllä. Tehtaalle, puolelta päivin täytyy olla siellä. Joo. Kyllä. Puolelta päivin tehtaalle, tehtaalta päivin puolille. Kyllä. Kulostaa hyvältä vai mitä? Kyllä. Kyllä, terve karvapallo. Karvapallo. Moi. Joo, kyllä, niinhän se on. Kyllä, näin se tahtoopi olla. Näin se näin on. Joo. Kyllä mennään, kyllä. Älä sinä hättäile, Chimpukka. Tsukaimon. Ei, haista kakaa. Moro, minä oon Tsukaimon, minä tapaan sinut. No enkä tapas, limitsi. Digimon silta. Digimon silta, Katsotaanpa sitten meidän tavarajuttumme. Ahaa. Joo, hyvä, että tulimme tänne. Meidän täytyy myydä ja ostaa ja ostaa ja myydä. Oletteko te koskaan myyneet ja ostaneet samaan aikaan? Eikö ole melkoinen taitolaji? Tuo pois. Ei tuollaisia kukaan tarvitse. Lääkettäkin meillä on aika paljon. Tai siis meillähän on muutamia lääkkeitä, niin emme tarvita tuotakaan. Ja sitten seuraavaksi... mä ostetaan taas vähän näitä. Kas niin. Ja sit ostetaan vielä... Nähtä, kas niin. Ja hyvää tulloa. Usko pois vaan. Mikäs tuo tuommoinen oli? Sinä oot sika. Possu.
Jatkoskaan ota opiksesi, ettei saa tuolla lailla sikailla. Sikoilu on väärin ja julmaa. La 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 la. Pada pam pam. Ai nälkä. Hyvää on, Chimpukka. Syödään sitten. Itse asiassa mennäänpäs... Ravintolaa voisi mennä. Enkä mikä voisikin. Amatööritonttu. Miksi? Näettekö tämän ilman? Minä en ole iloinen. Jaha, näyttää siltä, että Jimme on poistunut keskuudestamme. Ennen kuin hän poistui keskuudestamme, hän antoi tuollaisen syntymäpäivälahjan Digitamaan, eikö siis hän? Joo. Hän syntyi uusilla taidoilla. Minkä muna sinä haluaisit? Ei, minä en ole valmis tähän. Minähän sanoin, että en ole vielä edes kunnolla hereillä ja nyt minun täytyy tehdä hirveätä valintaa. Okei, jos minä muistan oikein. Tästä tulee Botamon, josta voidaan kehittää Koromon, josta voidaan kehittää Agumon tai Kabumon, en muista onko kolmatta vielä jotain. En muista, mitä. Itse asiassa nämä muut mulla meni nyt vähän sekaisin. Okei, tämän minä otan randomisti. Näitte kyllä, minä otin sen randomisti, en katsonut. Vai näittekö sittenkään? Itse asiassa mun täytyy tarkistaa. Joo, kyllä näkyy, joo. Oho, moi. Pakko. Aave. Voit vaihtaa Jimmen nimeä, jos haluat. Hyvä on. Tehdään sama homma, mitä me tehtiin Reddit Sitasin kanssa, että vaihdetaan tämä nimi aina, kun se syntyy, niin saadaan eri nimisiä, erilaisia tarinoita ja... tai jotain, mitä... mitenkäs minä... pois. Tai no, joo. Okei. Okay. Joo, hyvä. Minä en ollut valmiina tähän. Hyvä on, meillä oli äsken Chimpukka, nyt on sitten vuorossa Limppu. Vaikka tahtoisin kyllä, että Limppu olisi Aguma, mutta... koska olen tottunut siihen, että Limppu on Aguma, mutta... ja oikea elämän Limppu voi osaa kuulostaa ihan Japanin Agumonilta. Mutta... ja... no mutta, katsotaan mikä hänestä muuttuu. Älä muutu Patamoniksi, please. Mä sanon tässä vaiheessa, älä muutu Patamoniksi. Mä eikö sä katsoa, miten se saadaan, mutta mä en... tai no ei mulla mikään rasisti, ei mulla mitään vastaan Patamonia, mutta kun mä en tykkää siitä, että aina saa Patamonia, mutta ei koskaan voi saada Tsukaimonia missään pelissä. Siksi se elämä on niin vaikea. Onko Limppu hyvä? Joo, on se hyvä. Joo. Moi Limppu. Sinusta tulee maailman mahtavin Digimon. Maailman mahtavin Digimon. Usko pois vaan. Hyvä on. Ilmeisesti me emme mene keskipäivällä tehtaalle. Tässä oli sitten tämän päivän notskat. Sirloinen ja... Oi. Oi. Sirloinen ja... No, mitä mä teen? Laittelen näitä tavaroita tietenkin. Tällä lailla... Ai mulla on sieniäkin vielä. No, eikö ookin nätti? Eikö? Miten niin ei oo? Haista, kakka. Okei, 16. päivä. No, meillä on nyt näitä chippejä. Syötetään ne kaikki tälle, niin pääsemme hyvään alkuun. Sitten joudumme loput treenaamaan ja...
Okei, nyt kun ensimmäinen Digimon on kuollut, se oli valmiiksi jo silleen niin kuin tavallaan niin kuin aika voimakas, niin nyt voi olla vähän enemmän sitä, että joudumme treenaamaan tavallista enemmän. Emmekä me tietenkään enää löydä niin helposti chippejä uusia, kun me ollaan niin paljon niitä jo löydetty, niin... mitä minä olin sanomassa? Moi. Moi, mitä kuuluu? Onko kova olo? Minulla ei ole. Ei yhtään. Hopechipit. Puolustuschippi, hyökkäyschippi. No niin, kattukaa kun tulee hirveä supervoimakas aave tästä. Aloitetaan HP:lla. Syö, sanon minä, syö! Paidaa. Noin, HP on 600. Olka hyvä. Minä en halua sitä, minä en halua. Sinun täytyy ottaa se. Mä luulta pikkulien puolella ei sitä huutta. Mutta sinä syöt sen saakeli. Syö se. Minähän sanoin, että minä olen lippu. Mitä? Kuka sen sanoi? Minä Akumon sanoin, että minä en ole lippu. Ääni on mennyt. Hora! Mutta joo, tosiaan niin. Ilmeisesti tämä meidän pankki, tavarapankkimme pitäjä ei ollutkaan limppu, vaikka minä niin kauan luulin sitä. Mutta ei se voi olla, kun limppu on tuossa. Niin, saakeli. Hyvä. Sitten puolustuschippi. Olkaa hyvä. Sinun täytyy ottaa se! Ota se ennen kuin lasken 10. Hyvä kone, viku sekasi 90. Aika loppui. Olkaa hyvä. Kyllä minä ymmärrän, limppu, ettei sinulle maistuisi nämä oikein. Ja onhan tämä melkoista tämmöistä. Melkoista tämmöistä, kun vauvalle syötetään väkisin tämmöisiä sakeli poveripillereitä, mutta kun se on osa elämää. Vielä yksi vielä. Tämän kun suostut syömään, niin sitten saat olla rauhassa tällaisilta jutskilta. Olkaa hyvä. Hyvä. Joku. Hyvä tyttö, hyvä poika, mikäli, en mä tiedä. Moro. Eipä sitä vielä voi tietää, onko se tyttö vai poika, kun on vasta pikku vauva, niin hän näyttää kaikki samalta. Ainakin minun mielestäni kaikki näyttää ihan samalta. Joo, katsokaas nyt näitä. HP:ta on 1600, se on jo hyvä. Sitä ei tarvitse treenata. Nyt tällä hetkellä. MP:tä täytyy treenata. Nopeutta ja aivoja täytyy treenata. Hyvä. Okei, joo, hyvä. Mikä on hyvä, en mä tiedä. Amatööri. Olen edelleenkin amatööri. Oletteko te amatööri? Kertokaa ihmeessä. Oletteko te amatööri? Oletteko te amatöörikesyttäjä niin kuin minä, vai oletteko te jo Digimon keisarin tasolla? Ensin nopeutta, kyllä. Nopeus. Tää on normaali. Mä en mä nyt viiti vauvan kohdalla alkaa sähälää bonuksia kanssa. Menee kaikki päin pyllyä, jos mä alan sähälää niiden kanssa. Ups, mitä mä tein? Mä en tiiä. Nousiko tuo äsken edes? Mä painelen liikaa näitä nappeja. Nyt me päästään eroon mennä sienistä, kun meillä on uusi Digimon. Menikö nälkä ohi? Meni. Hyvä, ja sitten nukkumaan. Hyvää yötä, limppu. Hyvää yötä. Kukukuku. Maailman parhaimpia näitä ääniä tässä. Ääniä. Tai siis niin, en minä sanonut sitä mitenkään sarkastisesti tai mitä. Ne on. No, niillä on nostalgista painoarvoa, kyllä. Siksi tuntuu välillä väärältä ja pahalta, jos minä duppaan näitä, kun niillä on niin mukivat nää äänet. Ehkä minun ei tarvitse vauvaa dupata. Ei vauva saa dupata, ei. Ei vauva osaa puhua. Haista paska saakeli. Tule vai saada. Tap. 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 Ah.
Joo, kyllä. Tänään kakka kolkuttaa. Oh shit. Me emme tainne tallentaa muuten sitä digitamamonia hetkeen. Tai siis, eikö? No en mä tiedä. En tiedä, ei vaan mitään. Meinaan vaan sitä battle-juttua taas, kun mä edelleenkin ajattelen. Hokea pyörii mielessä se, että tulevaisuudessa haluan tallennuksilla olla toisia vastaan. Silleesti. Ja digitamamon ei ehkä ole nyt parhain potentiaalisuuden, ei siis parhaimmillaan sinne tallennettu, mutta ei voi mitään. Se on osa elämä. Mm. Katsotaanpas. Vähän aivoja lisää. Kyllä, kyllä, kyllä. Se muuttuu. Se tulee. Se tulee! Okei. Katsotaan. Kas niin? Eikö ne statsia kuulunut vieläkään nousu? Eikö kyllä ne nousi ehkä vähän? Ei noussu muuta, ei ne noussu. Mut, miksei statsit nouse? Minusta niiden pitäisi nousta. Ehkä mä muistan väärin. En ne vissiin tässä vaiheessa yllä nousu. Mutta itken, jos tämä on bukittanut tämä peli niin, ettei mulla nousee statsit koskaan, kun tää muuttuu, koska sitten tämä olisi melkoisen vaikeaa. No ihan sama. Ihan sama. Jatketaan treenausta. Kyllä. Tänään treenaus tulee ovelle. Nostetaan viisaus 50, sitten sen jälkeen nostetaan nopeuskin 50. Kyllä. En kerta. Sinne vaan. La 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 la. Käydään nyt ravintolas. Ravintolassa on aina hyvä olla. Ravintolasta löytyy kaikenlaista mukavaa paskaa. Ja. Kyllä. Ai Karurma, mitä sinä täällä teet? Rimpula, limppu, mikä limppu, mikä toi on? Niin se on limppu. Ai jaa, joo, huhu kiertää nopeasti, että sun Jimpuka kuoli vanhuuteen ja limppu tuli tilalle. Joo, kyllä näin se on. No minä päätin antaa minunkin oma elämäni, nimittäin kokkaukselle. Minun erikoiskokkaus tai kokkitaidot jutut on terveellistä. No tulepa kuule, kun minä kokkaan, niin katsomaan. Mitä haluat syödä? T-bone stick. T-bone suplex. Otetaan kaikkein kallin. 5000 bittiä. Mikä ettei? HP nousi. 50, aivot nousi 3. Iloisuus. Joo. Tule pian uudelleen. Sinne meni 5 000. Että piu, tuolla ei vaan meni. La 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 la. No mutta ei se haittaa, jos menee 5 000 tuommoiseen annokseen, mitä? Limppu ansaitsee vain parasta. Hänestä voi tulla maailman pelastaja. Kyllä. Niin kerta. Ette tienneet, että limpusta tulee paras. Noin, se on nyt 50.
Seuraavaksi, jaha, lisääkö? Nyt ei mennä ravintolaan. Olkaa hyvä. Papam. Mitä? Onko tuo papam sen merkki, että ei, kyllä hänellä on nälkä meni ohi. Ajattelin, että hän yritti kertoa, että yhä on nälkä, mutta ei. Kakalle. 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 Väsymys. Väsymys ja kakalle. Papapampam. Jou. Joo, anteeksi, olen ehkä puhunut tässä jaksossa hieman hiljempaa kuin normaalisti jaksoissa. Tämä on tämmöistä rauhallista pelaamista. Rauhallista välillä tämmöistä. Välillä minä olen paljon energisempi, että nyt mennään kuule, no niin, nyt mennään ja huudetaan ihan mitä sattuu. Ja välillä taas vähän rauhallisemmin, kyllä. Ja täällä on muutenkin aika kuuma, niin on hyvä pitää matalaa profiilia, niin ei ihan hiestä märkänä tässä istuta, että... Niin kerta. Eihän se olisi mukava katsottava. Ei. Okei. Edelleen nopeutta. Nopeus 50, sen jälkeen nostetaan MP:tä. Kyllä. Ei saa vielä muuttua. Ei saa. Hyvästi, sieni. Hyvästi. Tämä pian aikoo muuttua. Pian se aikoo muuttua. Se aikoo pian muuttua. Tosiaan en ole varma, miksi tämä muuttuu. Patamon ei ole minun mikään lempidigimon, joten minä en toivoa, että se muuttuu Patamoniksi, mutta jos se muuttuu Patamoniksi, niin ei se mikään itsemurhan paikka ole, mutta... Ainakin mä tiedän, miten mä saisin tästä Kunemon, niin sillä on semmonen omanlainen taktiikkansa, miten sen saa, mutta en mä viiti sitä nyt heti alkaa tässä. Mä jätän sen myöhemmäksi joskus. Tässä olisi kakkaa. Ota kakkaa. Selvä homma. Selvä homma. Vielä kerta viisautta, eikö siis nopeutta, ja sitten MP:tä. Kyllä. Hyvä. Äkkiä, älä muutu vielä. Mitäs kokeillaan onnea? Kyllä, kokeillaan. Tai siis jotain onnea. Vähän mitä sattuu. Onnea ja taitoa ja refleksiä. Mä täytyy keskittyä. Anteeksi, siirrän tuolia. En tiedä näinkö kameralla, mutta hei, mitä väliä. Ei, minä en ole valmiina tähän. Sakeli. Täytyy nyt rauhoittua. Okei, rauhoittua. Tai eihän minä kyllä mitään ole riehonnutkaan, mutta kuitenkin. Ei! Itseluottamukseni ei ole kohdilla. Minä en pysty, että liian kuuma. Kaikkia kamala, okei. Just näin. Ei lähi mainkaan kakkaa tullu. Ei! Sinun vikasi! Sä häiritsit mun keskittymistä. Miksi sinä häiritsit? Vastaat sinä. Anteeksi. Mennään kauemmas näin. Nyt minä olen kaukana. Yritetään uudelleen. Kyllä. Saakeli. Minä en tätä. Tämän vuoksi mun pitäisi uskoa tätä yrittää eka kertaa, koska sit kun se menee pieleen, niin sit mä yritän niin kauan kunnes se onnistuu, eli se ei koskaan onnistu, eli... Joo. Ah!
Pippidi. Se oli meidän puolellamme tuo Pippidi. Jes! Saatiin me jotain voittoa takaisinkin tästä. Kyllä. Kakalle. Elähän nyt taas ala nukkuu. Ei sitä nyt voi nukkua koko ajan. Ei sitä nyt koko ajan voi nukkua, vaikka oletkin vauva. Nukkuminen on väärin. Kyllä. Nukkuminen on nupeja. Ja me emme ole nupeja. Ei. Hyvä on. Hyvä on sitten. Äläpä nukku, Mikolle. Hyvä. Tallennetaan. Kyllä. Joo. Moro. No mitä sieltä sinä olet? Mikä kuva minulla oli? Kun arvaat, niin kerro. What? En ymmärrä. Jahas, minähän en näy kyllä. Minun oudot hiukseni vain näkyvät tuossa. Näin. No niin, nyt on hyvä. Minä pelaan tällaisessa kyyryasennossa. Esikatselu pois, minä en halua nähdä itseäni. Läk! No niin. No nyt ei hitsi, mitä mä oikeesti ajattelen? Katsotaanpa vielä kerran. Laitaa tuo kamera nyt kuntoon. Oho, minähän näytän nyt isolta. Olen maailman isoin kakkapökylä. Joo, nyt minä olen täällä kaukaisuuksissa. Hyvä homma. No niin. Ja nyt! Vielä kerran bonusyritys, niin me saadaan voittamme takaisin. Eli siis häviö. Kun me olemme kaksi kertaa meillä mennyt pieleen. Niin, me olemme häviöllä. Meidän täytyy nyt saada joku hyvä tästä, niin sit me ollaan voiton puolella tässä. Yes. Yes. Yes! Et tiennyt, et arvannut, että minä onnistun tuossa, mutta minä arvasin ja onnistuin ja en arvannut ja onnistuin siinä. Nyt on hyvä fiilis. Nyt mikään, mikä meni pieleen tuossa bonusyrityksessä ja haittaa enää yhtään. Lihaa. Ota sitten lihaa, olkaa hyvä. Viisautta lisää, kyllä. Kelepa, apua. Joo. Kyllä. Sitten hieman, no vähän lisää viisautta, kyllä. Ja sitten kakalle. Kakalle kannattaa aina mennä. Olette outo, pieni otus. Outoja pieniä otuksia. Ja minä en puhu limpulle, minä puhun sinulle, katsoja. Sinä oot ihan outo. Käsäkelin kääpiö sinä oot siellä, saakeli jumalista. Se muuttuu. Se kehittyy. Mikä siitä muuttuu, en tiedä. Ah!
Lippa, tää mun Jipe. No joo, moi Lippu. Terve, minä olen Patamon, mitä kuuluu? Minä olen Super Patamon. Joo, kyllä sulla taisi statsit nousta. Kyllä ne vissiin vähän nousi, tietääkseni, eikö? Nousiko ne? Kyllä ne vähän nousi, joo. En mä tiedä. Kyllä ne varmaan vähän. Toivottavasti ne nousi. Minua itkettää nimittäin, josta mä olisin pukittanut niin, että ne ei nouse. Sittenhän elämä olisi vaikeaa vai mitä? Kyllä. Tämä peli yleensä ole. Lapsuudessani se ei ollut mikään pukinen peli, mutta tämä on tämä emulaattori, joka saattaa tehdä ihan outoja asioita. Kyllä. Joo. Ja nyt. Katsotaanpas tekniikkasi. Sonic, oi vitsi, sulla on ihan sakeli surkea tekniikka. Minä täytyy oppia sinulle lisää tekniikoita, mutta sitä ennen... Treenataan sua vielä vähän. Sitten meidän täytyy kyllä taistella sen verran, että... Ymmärsitkö? Hyvä, että ymmärsit. Hyvä homma. Limppu, limppu. Hän on superlimppu. Limppu, limppu. Se syö aina lihat pois. Hyvä limppu. Treenataan lisää viisautta. Paljonko on 3+2? 5000. Paljonko on 5+8? 5000. Paljonko on 1+13? 5000. Paljonko on Seppo? 5000. Paljonko on paketti hiiva? 5000. Oikein kaikki. Te olette viisain Digimon. Viisain Digimon koko maan päällä. Kyllä. Kyllä. Ota vähän nyrkkiä naamaan. Hyvä homma. Täydellistä. Sitten vähän nopeutta tästä, tälleen. Tälleen sitten vähän nopeutta. Kakkahätä. Kiitoisaa. Mikäli teoriaani pitää paikkansa, niin silloin kun kakkahätää on olemassa, niin täytyy mennä vessaan. Ja kun menemme vessaan, niin me tyhjennämme kakkahätäämme pois. Se on se kakkahätä, joka tulee siihen digitaalisessa muodossa pois. Katsokaa. Ai, sinä olet datatyyppiä. Minä luulin, että sinä olisit ollut vashain ja rokotetyyppiä, mutta ei. Toisaalta se, että me saatiin nyt patsku, niin se ei haittaa mitään, mikäli ehkä jos se muuttuu vaikka ensemoniksi. En muista miten tässä, mitkä statsit edelleenkään, en muista, että mitä pitää saada. Mä oon monta kertaa saanut tässä pelissä ensemoni, niin jos tästä muuttuu taas ensemon sama, niin sitten me pääsemme yhteen paikkaan, jonne vain... Rokotetyyppiset digimonit pääsevät, joten se on ihan hyvä hokin homma sinänsä, että me saatiin patsku. Mutta katsotaan nyt, mikä siitä tulee. Niin. Niin kertaa. Ette tiennä tätä. Ette tiennä, että siitä voi muuttua ensemmo. Kukaan ei tiennyt, että Patamonista voi muuttua ensemmo. Et tiennyt sitä. Minäpä ties. Mä oon parempi kuin sinä. Bonusyritys. Tämä on muuten virhe, mutta ei mua haittaa, jos sitä menee pieleen, koska me kuitenkin saatiin siinä yhdessä kohtaa kultaiset kakat, niin me ollaan sinänsä niinku, tämäkin häviö on jo sinänsä jo silleen niinku voitettu puolelle, mutta kokeillaan. Perhana. Joo. Sinne meni se. Mese. Noista sanoista ei muodostunut sanaa mese. Miksi minä sanon, että mese? Lisää lihaa poskeen. Hyvä on. Onksä liha? Minun lihani ole hyvä. Katsko on niin iloisen näköinen. Okei, Patamo on sittenkin mun lempidigimon nyt. Eikä oo. Ei ole minun lempidigimon. Höh. Mutta kyllä tämä on ihan ok Patamo. Tämä on niinku paras Patamo Patamoneista silleen niinku... Nukkumaan vai? Hyvä on. Hyvä on sitten, aletaan nukkumaan. Onhan tämä jaksokin taas kestänyt jonkin sen aikaa. Ehkä voisimme päättää tämän jakson tähän. Kyllä, mahdollisesti. Hyvä, okei. Seuraavassa jaksossa me sitten ehkä treenaamme vielä vähän lisää. Ja sitten meidän täytyy myös vähän taistella. Kyllä. Mutta näillä näkymin se on morjens.
Ja niin, ja sanotaanpa sitten, että hyvää yötä limppu ja kiitoksia sinulle hyvää katsoja, kun katsoitte tämän meidän yhteisen säheltämisemme. Hyvästi ja moro. Hyvää yötä. Moro, hyvää yötä. Joo.